Joo. Tässä kun ottaa nyt Deeperistä, niin minä näytän tässä historiatiin, josta on ottanut nyt essi, että minä haluan nyt samalle paikalle, missä minä viimeisin niitä ahvenia saan. Eli minä näen tuossa nyt niin tuossa kartalla tuollaisena oranssina ukkona. Nyt minä sitten kävelen tuonne, tuossa näkyy ne reijät. 2,7 metriä näkyy siellä syvyys. 2 metriä, 2,8. Minä tästä löydän suoraan, kun minä kävelen vaan sinne päin, niin tuo ukko näyttää sitten, kun ollaan kohdalla. Ja se oranssi ukko liikkuu sillä kartalla sitä mukkoa, kun minä kävelen. Tänään pystyy sitten ehtimään niitä. Ja tosiaan sieltä niin historia tiijosta löytää. Siinä tuli ensimmäinen apporo. Ihan hyvä paasinkkalan kokoinen. Nyt ottani tein semmosen tempun. Ei tuohon mikrojikkiin lähtenyt näpeilti. Ihan näpeilti vaan tota mikrojikkiä. Niin tämmösen laitan vaan. Vertikaali. Vihreä pikkunen saira. Oliko tämä nyt 7 vai 8 senttiä? Tällä vaan lähettää nyt. Niin. Sairaalan. Se nimittäin ahve ottaa siihen niin näköjään. Tuo nyt ei ollut iso. Siellä tuo saira kokonaan suussa ja tässä äsken kävi semmoinen tilanne, niin minä karkutin. Kokonaan saira suussa oli. Karkutin semmoisen möllikän, että en tiedä paljonko painaa, mutta oli painavaa kaveri. Mulla on tämä toinen hiha, niin minä tätä myöten, ihan tota kyynertaivetta myöten, niin saan kääntyönnettyä perään, kun se ihan tuossa luukulla pääsi irti, niin selkäevästä sain pikkusen kiinni. Tai ei pysynyt sormien välissä, niin oli ihan kaammea kala. Saira toimii tällä hetkellä. Ei sitä ennen. No niin. Lähettäväs jatkamaan. Taako on vietetty ja nyt lähettää jatkamaan pilikkimistä. Tuossa niin mötykkä tuli. Tuossa tommonen 3-4 mötykkä, niin isälle pistin kanssa tuo Mikado Saira. Pikkusen vihreän sairaan ja se toimii paremmin nimittäin kuin tuo toukka, että kärpösen toukka, että tässä se nää. Ei tullut tuota nyt syötillä mitään, minä laskin tuo heti. Eihän se kerennyt edes pohjaan asti. Ei edes pohjaan asti mennyt, niin ei. Junttas kiinni. Nyt! Sieltä tuli möllykkää tuossa. Sillä on. Ja on syvällä. On syvällä. Katsokkepa sinne pojan suuhun. Siellä on koko sairasuus. Joo, siinäpä on tuossa isommat mötiskät. Kyllä siinä on 300 rammasta ja 3,5 taas iso olla. Että tästä ne nyt tuossa tietyltä alueelta löytyy. Tappopelinä oli se Mikadon saari ja 3 haara tuolla alla. Vihreän värisenä.